No niin, hei, me ollaan täällä Sompa Saunalla Helsingissä. Ainutlaatuinen maailmassa oleva saunatila, joka on avoinna aivan kaikille ja tehty ihan alusta alkaen niin vapaaehtoistyövoimin. Ja mä löysin täältä tämän Sompa Saunan varapuheenjohtajan. Ja kerrotko vielä sen nimen? Matti Kinnunen. Joo, ja tuossa oli aikaisemmin puhetta, että Sompa Saunalla on semmoinen 50 henkilöä, jotka on näitä toimihenkilöitä niin sanotusti täällä. Ja sitten ilmeisesti on paljon muuta väkeä. No 50 on semmoista, jotka on melkein täällä, voi sanoa, että lähes päivittäin. Ja sitten Joo. Ne osallistuu näihin tehtäviin niin kuin vähän semmoisen oman osaamisen ja halukkuuden ja innokkuuden mukaan. Mistä tämä on ihan alun alkaen lähtenyt tämä idea? Tämä on lähtenyt siitä, että tässä oli ihan semmoinen pieni telttasauna. Ja sitten sen perustajat sitten ei sitä sen kummemmin jatkaneet, mutta joku löysi sen. Ja sitten se lähti siitä sitten kasvamaan. Sen tilalle tehtiin semmoinen hökkelisauna ja näin se on lähtenyt eteenpäin. Eli maine lähti kiirimään. Kaupunki purki tämän kahteen kertaan jopa. Yhden kerran sauna työnnettiin tuonne mereen ja sitten kaupunki halusi sitten, että pitää olla joku yhteyshenkilö. Ja se niin muodoin meille sitten perustettiin yhdistys siihen taustalle toimimaan. Niin heillä oli sitten kontaktihenkilöt, joiden kanssa he pystyivät sitten niin kuin olla yhteydessä, jossa oli asioita niin kuin yhdistykseen tai saunaan liittyvien asioiden kanssa. Ja onko nyt asiat muuttunut silleen, että saatteko te nyt sitten vähän parempaa kohtelua, kun tästä on tullut jo tämmöinen vähän niin kuin kulttimainen sen noustila? Sitten meidät niin kuin on hyväksytty yhteistyökumppanina. Mm. Että 2 viikkoa sitten me saatiin viralliset liikennemerkit tuonne Kalasataman päähän, että missä lukee, että Sompa Sauna. Mä olinkin yllättynyt tästä, niin. Että se oli niin hyvin merkitty. Eikö se ollut aika hyvin merkitty? Joo. Se on niin kuin semmoinen. Sitten me oltiin toissa kesänä niin kuin katumainoksissa, kaupungin matkailukatumainoksissa, niin näyttiin aika voimakkaasti. Se oli myös semmoinen, että kaupungin intressi on tietenkin saada paljon matkailijoita Helsinkiin. Ja osa, jos niistä tulee tänne, niin ne kuluttaa niitä markkoja, euroja sitten kaupungin muihinkin kassoihin. Kyllä. Ja tuossa aikaisemmin puhuttiin näistä Suomen jokamiehen oikeuksista, mikä on aika poikkeukselliset tälleen niin kuin maailmanlaajuisesti. Eli tätä voisi varmaan ajatella vähän tämmöisenä niin kuin jokamiehen oikeuden jatkeena, että kansalaisille vapaa tila, mitä voi sitten käyttää. No periaatteessa kaupunki on tarkoitettu niin kuin kaupunkilaisille. Ja jos ei ole mitään estettä jollekin toiminnalle, se ei häiritse ketään. Ja se on niin kuin avoin kaikille, niin se ei millään tavalla rajoiteta tietylle ihmisryhmälle, niin silloin se on hyvää toimintaa kaikkien hyväksi. Ja onko tämä ehkä, taitaa olla ehkä tämmöisiä yksiä harvinaisia, missä ei peritä mitään maksuja just sen tähden, että tämä on tämmöinen niin kuin vapaaehtoisvoimin pyörivä sauna? Tämä perustuu täysin niin kuin maksuttomuuteen. Et meillä on jäsenyysmaksu, jos haluaa liittyä jäseneksi, se on mahdollista, mutta ei ole pakollista. Kiitos tosi paljon haastattelusta. Kiitos. Joo.